Nyt on kyllä ikävä tilanne. Ei tässä tuu mitään. Ei tässä tuu mitään. Ai et, täällä ollaan taas. Tekisikin melkein mieli tässä välissä siteerata vähän Arskaa ja todeta, että I'm back! Tuli tänne keskelle Finnmarkia taas. Ihan ennen on varmaan miksi, koska se kalansyönti täällä on meikällä ollut aina niin surkia, mutta kerta toisensa jälkeen törmää siihen fraasiin, että se on ihan samaa mille järvelle siellä Finnmarkissa menet, niin aina tulee kallaa. No, tämän reissu päätavoite meikällä on ehkä kuitenkin vaan ottaa ihan lomaan kannalta. Olla lötköttää täällä. Siis alkaa kellastua kovasti tunturikouvut ja lehet putoaa maahan, mutta täällä on mukavan kesäisen lämmintä vielä. Jos sitä naatiskelisi tässä nyt. En oo edes päättänyt, että mikä päivä tuun pois. Ollaan jonkun aikaa ja ehkä vähän tosiaan kalastellaan siinä sivussa, mutta nyt ei lähdetä ahmimaan kilometrejä aivan hulluna. Kattokaa nyt tätä. Joo, eipä oo tälle kesään oikein hirveästi joutanutkaan täällä pohjoisessa käymään. Kävin siellä Mongoliassa seikkailemassa yhden reissun, se otti aika paljon aikaa ja sitten parit flunssatkin on pitänyt sairastaa, nekin on vähän sotkenut sitten suunnitelmia, mutta jospa sitä nyt tosiaan. Suunnitelma mulla olisi tässä kuitenkin sen verran vaeltaa, että jos pääsisi tonne pikkusen ylemmäs tunturiin ja sitten löytäisi jonkun oikein mukavan kalaasan pikkujärven ja sen rantaan laittaisi leiri. Tuo banaanipaattikin mulla on tuolla mukana, että sitten voisi olla ihan mukava tässä syysauringon alla tuolla järvellä vaan liplutella kaikessa rauhassa. Katsotaan, toivottavasti nämä kelit pysyy tämmöisen. Siellä ne tunturit alkaisi näkyä kohta. Pääseeköhän tästä yli? Niin nämä saappaanvarret loppua. Tuo on pajun varren päälle voi astua. Nyt mennään saappaaseen vettä. Onko tässä nyt joku oja? Pikkusen syvempi pätkä. Ei haluaisi enää kääntyä takaisinkaan. Saappaaseen ui vettä kovasti. No niin. Se meni siinä. Vettä kengässä. Nyt on molemmissa. Ei märeemmäksi menne. Tulipa hyvä reitti. Pöliä mies. Ei tulleeko tuossa vielä ojaa vettä? Onko siellä vielä ojaa? Joo. Sehän oli umpikuja. Tuosta ojasta ei hypätäkään yli. Mitenhän syvä se on? Tautisen syvä, joo. No niin. Vielä ei haluaisi uijakaan. Lähtäpä. Lähtäpä tuonne.
Joo, tänne päin vähän kapenee tämä oja. Tästä voisi ehkä loikatakin. Ihan vastaranta vaan upota kauheasti. No, toivotaan parasta. Oh, yes. Joo, se vähän tuntuikin, että tuolla saappaassa on semmonen kohtalaisen märkä tunnelma. Joo, pitäisikö vaihtaa kuivat sukat? Ei sitä kyllä taas muistanut, että miten hiasta tätä tämmöstä jänkhää täällä kävellä. Niin pehemyt tuo mätäs koko ajan jalan alle, että pikkusen aina joka askeleella vajoaa ja sitten pitää nostaa polovea aina korkealle ja askel on lyhyt. Askel vaan on lyhyt. Että niinkö mieluummin kävelisin rakkakivikossa kuin tässä näin. Tätä huomaa nyt myös, kun täällä pikkusia soita ylittelee, että mä oikeesti nämä meikä kumisaappaat on ruvennut vuotamaan kuin Victor Fast 2011 finaalissa. Se on kyllä sääli, että laatukumisaappaankin eli-ikä, niin ei se loppuviimeksi kovin montaa reissua oo. Mutta joo, kunhan pääsis tonne kunnolla avotunturiin, niin siellä se aina meno helpottaa. Se on yksi niistä syistä, miksi minä paljakasta tykkään niin paljon. Se olikin yllättävän pitkä päivä. Kyllähän siinä ehti jo nälkä tullakin. Näinpä se uusi kaunis päivä taas on sarastanut. Tässä voisikin sitten seuraavaksi lähteä tuon tämän aamusen kotilammen tuosta testaamaan teltan takaa, että onko siellä mitään. Hirveätä luottoa ei ole, että rautua tällä reissulla tulisi, mutta ajattelin, että semmonen oikein nätti taimen olisi mukava nostaa. Toki kyllä tuolta varmasti saattaa ahventa ja haukeakin löytyy. Kunhan nyt jotakin sais. Kato. Tuo ei ollut hyvä merkki. Vaikuttaa aika matalalta lammelta tämä. Toki se on ehkä pääteltävissä näistä ympäröivistä pinnanmuodoista, joita ei juuri ole. Heinää näkyy olevan pitkälti tuossa rannassa. Tätä ei ainakaan rannalta kalastuspaikkaa ole. Mä luulen, että lähden pakkaamaan vaan leirin tuolta ja siirry eteenpäin. Mä tiedän, että siellä kyllä jossakin kohtaa löytyy vähän otollisempia lampia sitten.
ei oo tämä lepposampaa. Pitkästä aikaa on täällä niinkö aivan ypöyksiä. Ja aika varmaa, että täällä ei kyllä kukaan kävele vastaan. Todella mahtavaa keli. Just sopivan lämmin. Oikein kuivaa sillä, että jäkälä ratisee jalkojen alla. Ja välillä tuolta huutelee mustika, oi poimi minut. Mutta kun en minä jaksasi koko ajan tämän rinkan kanssa kyykistellä tuolla. Ja täällä kun on aivan yksin, niin saa lompsia just niin hitaasti kuin haluaa. Ja pitää aivan niin pitkiä taukoja kuin tahtoo. Ei oo kiire yhtään mihinkään. Onko hienompaa? Kävelin itseni tämmöiseen mukavaan pieneen umpikujaan. Tässä on tämmönen suolampi. Ja sitten meikän molemmin puoli on kohtuu syvät suo-ojat. Vois joo ehkä kahlata kautta uija. Tai sitten vois kiertää tuolta melko kaukaa. Mutta meikällähän on tuossa selässä ollut jo pari päivää semmonen ylitysajoneuvo, niin ehkä me laitetaan banaanipattipeis vesille ja tuosta yli. Joo, enpä tiedä säästääkö tässä aikaa, mutta on tämä nyt paljon hauskempaa kuin tuolla suossa rämpiminen. Jaa, siellä on ihan hiekkaranta, missä nousta maihin. Tähän se passaa. Joo, no sittenpä ei tarvitse tänään enää oikeastaan mitään muuta tehdä kuin katsella vaan sopiva telttapaikka tuosta. Ehkä tuon kumpareen takkaan. On niin nätti ilta ja Tyynijärven pinta oikein vielä kutsu tänne pikkusen yrittämään. Plus tuolta kuului ihan hervottoman iso molahus äsken. En tiedä mikä, onko sillä iso hauki vai ihan sama. Minä lähden kokeilemaan. Mikä lie monsteri. Nyt on kala. Ja nyt on kala. Arvoa saa ainakin laittaa tiukammalle. Ei tunnu kauhean suurelta. Irtosko se? No sehän irtosi tonne kasveihin. Mutta ensimmäinen kalakosketus kuitenkin. Ensimmäinen kalakosketus. Mutta kun uutta matoa koukkuu vaan. Aika rauhallista on. Vaikuttaa kas tosi matalalta tämä järvi. Vaikka aurinkokin olla sen verran matalalla, että mä lähteä kohta kokkaileen teltalle jotakin. Sinitaivasta se tarjoilee tämäkin aamu. Ojat on lämmin. Aamupala aika. On nykyään alkanut syömään aamupaloilla
Mysliä ja maitojauhetta. Yllättävän hyvä kombo. Maito onkin niitä asioita, mitä välillä vaelluksilla kaipaa. Ei mä nyt oikeaa maitoa voita, mutta kyllä se alas menee. Mustikoitahan sitä piti käydä kanssa pois. Oi, nyt ne tulee ties minne. Joo, aamupalaa mustikat myslin sekaan. No ei tuu mitään. Ja sitten jos et vielä tunnista mustikkaa juolukasta ja variksen marjasta, niin mustikkahan on niistä se, joka näyttää kuoleman täheltä. Ai et on hyvä aamupala nyt. On kyllä mahtava, kun ei oikeesti ole kiire mihinkään, etes kalalle. Tässä vaan olla ja öllöttää. Ei täällä tapahdu mitään. Aika usein. Voi vaan elää ja nukkua. Näinpä se on tässä kohta koko päivä melkein järvellä mennyt, mutta ei oo saalista esiteltäväksi. Jotenkin tää ajattelin silloin, kun hommasi tämä Backcrafti, että nyt kalansaali paranee, mutta kyllähän se vaikutus on ollut korkeintaan päinvastainen, jos se on mahdollista mitenkään. Mitäs siellä nyt tapahtuu? Onko kala? On! Potkii! Potkii! Irtosko? No irtosi. Mut siellä oli kalaa. Nyt iski! Nyt iski! Oho! Tämä on aika ison tuntoinen. Tämä on muuten ison tuntoinen. Onko hauki vai mikä tämä on? Mitä se kiskoo? Irtosko? No irtosi. Irtosi. Hirviä kiskonta ja irtosi. Se oli varmaan iso hauki. Oli useamman kerran kiinni, varmaan 3 kertaa oli kalaa kiinni. Aivan hirviä oli se loppukiskas. Nyt iski! Nyt iski! Nyt iski! Nyt siellä on kalaa. Ihan kohtuu kokoinen. Ihan kohtuu kokoinen. Älä irtoa. Aika äkäisiä yksittäisiä potkuja tuntuu. Nyt se lähtee vetämään. Pelottavia nuo potkut. Koen tuntuu, että sitten se irtoaa. No niin, nyt mennään, nyt mennään. Älä irtoa, älä irtoa. Siellä kiskoo, siellä kiskoo. Kiskoo, kiskoo. Nyt se on lähellä.
Semmonen mötkä. Hieno kala. Hieno kala. Tuli sieltä jotakin. Tämä saa jatkaa kyllä elämäänsä. Sinne meni. Tulihan sieltä jotakin. Jaa, siihen on jätetty varoitus, että täällä on tosi isoja haukia. Se voi olla, että meikäläisellä ei ole tarpeeksi pitkiä perukkeita mukaan. Siis nyt on pikkusen niinku erämaafiilikset kohilla. Tuosta lensi parin metrin päästä meikä yli pöllö ja se laskeutui tuonne tunturikoivuun. Ei näkynyt mitään muuta kuin musta siluetti. Hapituksen perusteella sanoisin, että suopöllö todennäköisesti. Voi mielet. Varmaan makkarahaju houkutteli. Näkyy olevan pykälää tuulisempi päivä tänään. Ei oo ainakaan backcraftikeli tuo. Muutenkin on pikkusen ehkä hankalaa tästä kalastaa nyt. Olen, että mä pakkaan tuo rinkkani tuosta ja lähden lompsiin eteenpäin. Tuossa nyt ainakin muutamaksi päiväksi mulla vielä ruokapussissa evästä on, niin ei oo ihan kiire vielä kääntyä paluumatkalle. Tuo on kyllä ikävä tuo tuuli tuon kalastamisen suhteen. Katsotaan. Vetipä kyllä yllättävän synkäksi tämän keliin. Siis jos eilen oli kesä ja melkein hellen lukemat, niin tänään on syksy. Jospa tuo ei ihan kauhiaa sajetta alkaisi tiputella kuitenkaan. No, otetaan se keli vastaan, mikä sitä tulee. Lähdetään jatkaa matkaa vaan. No ei montaa minuuttia mennyt, niin alkoi ripsimään. Tuolta näyttäisi, että tulee vähän synkempikin rintama ehkä tuolta kohta puoliin. Ja tuolta pikkusen rakoakin näkyy pilivessä, että ei tämä nyt välttämättä hullun kauaa kestä. Tai sitten tuolta tulee heti perään seuraava rintama. No en ajatellut tänään kävellä ihan hullun pitkälle. Ihan vaan niinkö tuonne seuraaville lammille vähän kokeilemaan. Ja näin. Taas tuli kesä. Ei se kovin pitkä kuuro sitten onneksi ollutkaan. Siinäpä sitä on loputonta erämaata taas.
Tässä on varmaan ihan mukavan näköinen telttapaikka. Tasainen ja... No... Ranta on aika matalan näköinen. Ei ole ehkä paras kalapaikka. Tuo tuulikin vähän hankaloittaa ehkä sitä hommaa. Mutta pistetään tähän ja katsotaan miten tilanne kehittyy. Nyt on! Hirviä kokoinen ahaaven! Iski tosta ihan läheltä. Kauhia mötkä! Nyt ahaaven! Hirmunen mötkö! Ei oo mahdollista. Kattokaapa tätä kallaa. Niin! Se on semmonen kilon kalaa suunnilleen, punnitaan. Kilo ja 70 grammaa. Ihan hyvää kalaa. Kyllä se joskus kalaa syö meikälläkin. Ottakaa nyt tuota evääkin. Mahtavaa kalaa. Komian punaiset eväät kyllä. Aavistuksen ehkä eri kokoluokkaa kuin mihin on kotipuolessa lapsuudessa tottunut, että ahavenet on. Siellähän oli aina semmosia pääasiassa tämmösiä, ei yli puolen kilon kaloista kyllä oli edes haaveet. Nämä on sitten puolestaan semmosia kaloja, että nämähän syö haukia aamupalaksi. Ihan hyvää täydennystä hupeneville ruokavarastoille tämä. Ja makuutesti. On muuten hyvä. Reppasti voita ja suolaa nyt. Ai että. Nyt on kyllä ikävä tilanne. Alaselän vetänyt aivan juntturaa. En tiedä. Mulla oli tarkoitus, että minä olisin tänään aloittanut pikkuhiljaa tämän palluumatkan täältä. On nyt niinkö kaukaisimmassa pisteessä, mitä suunnittelin olevani tällä reissulla. Mutta vähän tuntuu, että saankohan mä rinkkaa selkää. En tiedä siis. Ruokaa on ehkä sen verran, että pystyisin vielä pitää välipäivän tässä. Mutta mä en tiedä, että kummeneeko tämä tilanne sillä välipäivällä ollenkaan. Siis ei meinaa päästä istumaan. Ei tuu mitään. En tiedä. Ai et on kipiä. Nyt on kyllä semmonen olo, että saako se rinkkaa selkää? Saako se rinkkaa pakattua? Jotenkin pitäisi saada vetreytettyä tämä. Pakko yrittää tuohon pihalle päästä ja kokeilla vähän kävellä, jos yhtään helpottaisi. Muuten joutuu konttaamaan pois täältä.
Mm. Ai. En pysty selkää suoristamaan. Ei tässä tuu mitään. Ei tässä tuu mitään. En mä ainakaan nyt pysty lähteä liikkeelle. Voi kun ei tarvis liikkua mihinkään, niin ei tässä mitään. Mutta kun pitäis päästä tältä jotenkin pois. Kännykkäkenttää tässä kohtaa ei oo. Sitä kyllä varmaan löytyy jossakin kilometrin säteellä, kun nousee mäen päälle. Sitten mä pystyisin hätälähettimestä painamaan nappia ja kutsuu apua, mutta en haluaisi tehdä sitä vielä. Yhden päivän mä pystyisin oottaan tässä, mutta sitten olisi kyllä pakko lähteä liikkeelle. 2 päivässä mä terveenä ainakin pystyisin täältä käveleen pois. Se edellyttäisi sitä, että tämä selkä vetreytyisi merkittävästi tästä. Mutta kun tällä hetkellä ei pysty kävelemään edes ilman rinkkaa. No onneksi tässä on ihan hyvä keli lekotella mättään päällä ja olla vaan. Melkoinen tutkimusmatka ja seikkailu tästä tulikin. Kattokaa, mä kävelen. Tää kokeilee, jos se liike olisi se lääke. Kyllä tuo selkä vetristyisi. Semmonen puuhalaaja. Kyllä se niin, että tämän tutkimusmatkan tavoite ei enää ole löytää uusia kalapaikkoja, vaan nyt olisi ykkösprioriteetti päästä vaan ehejänä pois täältä. Ei tuu olemaan helppoa. Kaikki on vähän niinkö kiinni huomisen kunnosta. Tällä hetkellä olo on semmonen, että ihan tämä pyöriminen täällä teltassakin on jo tuskaa. Tässä vaan kattoo lyhin ja helpoin reitti täältä pois. Ehkä tuolta tunturista pystyisi yhyttää mönkiä uraa ja kulkee sitä. Mutta katsotaan mikä on huomenna meininki. Nyt ei auta kun ruveta nukkumaan ja toivoa parasta. Tuskien yö alkaa olla takana. Mutta aamuyöstä alkoi helpottaa. Mä pystyn nyt jo kääntämään kylkää ilman merkittävää kipua. Hyvä merkki. Katsotaan pääsenkö mä istualle. Sitä en ole vielä testannut. No. Jotenkuten. Katsotaan mikä tästä tulee. Ja sitten vähän nappia naamaa. Kokeillaan päästä jalakeille. Ai. Taistele mies. Olen jalakeilla. Ei tunnu kauhean hyvältä, mutta olen jalakeilla.
Pakkohan se on yrittää. Keli kyllä hymyilee meikälle, jos ei mikään muu. Heitti tuulemastakin, niin nyt olisi kyllä niin mukava saa kalastaa, mutta tässä on pitkä päivä eessä. Vähän tuntuu siltä, että meikän vauhti ei tule olemaan mikään kauhean kova. Kokeilen säätää tätä rinkan kantolaitetta pikkusen ylemmäksi. Jos se tuo rinkkaa, mikä painaa tuota alaselkää jotenkin. Ja sitten koitetaan saada selkää. Tottuu hetki. Se on nyt tai ei koskaan. Ei oo mitään kiveäkään minkä päältä nostaa tätä. Se on siellä. Vanhaakin nyt nuortuu kuin lapsi leikkimään. Ja koukkuu selkää suortuu, niin kaik on mielissään. Ei tämä nyt kyllä ihan kauhean hyvää oo. Tällä hetkellä häviäisin kyllä kilpikonnallekin. Tuntuu, että olen joskus umpihangessakin hiihtänyt kovempaa. Pitää toivoa, että tämä tästä helpottaisi jossakin kohtaa. Tai ei ainakaan menisi pahemmaksi. Kyllä aurinko killottaa mukavasti silti. Ja onni on hyvät kävelykepit. Ei tästä ilman näitä sauvoja kyllä oikein tulisi mitään. Pitää ajoittaa tauot sillä, että löytyisi aina joku iso kivi, mihin olisi helppo pyllähtää ja mistä olisi hyvä lähteä sitten jatkaa matkaa. Katsotaan mikä tästä tulee. Aivan pöliä hommaa. Koittaa kuvata tätä Via Dolorosaa täällä. Oi Via Dolorosa, kärsimysten tie. Hiljaa etenee. Siinäkin olisi hyvän näköinen järvi. Tää on vaan niin matala ja nyt ei tällä kovalla tuulella näe, mutta tässäkin järvessä niin tosi pitkälle semmoista heinää vaan tuolla. Kyllä siellä kalat polskii, mutta sen tietää, että jos tuossa yrittää heittää, niin ei saa saaliksi muuta kuin salaattia. Ei jaksa kaivaa edes virveliä. Ajattelin, että poimin lounaksi vähän mustikoita. Mulla ei ole rinkassa tarjolla hirveästi muuta kuin nuudeleita ja pottumuusijauhetta. Mustikat maistuu ihan hyvin tähän väliin. Saa ihan mukavan tauon tässä samalla piettyä. No siinä on nyt semmonen 8 desiä mustikoita. En tiedä paljonko tuohon on kalorioita laskettu, mutta on näissä ainakin noita antioksidantteja ja jotakin muita terveysaineita. Sekkaan maitojauhetta. Ja sitten vielä pikkusen sokeria. Näin kyllä unta, että mulla olisi ollut mukana kermaakin, mutta näihin on tyytyminen.
Kannatti poimia. Onkohan se tässä? Ehkä vähän on ukko jäykistynyt yöaikana. Mutta viimeinen etappi olisi enää ees. Jos tästä selviän, niin en lähde ainakaan viikkoa vaeltamaan. Rinkkakin on kyllä nyt niin huonosti pakattu, että... No, ei siellä oo ruokaakaan enää käytännössä kuin täksipäivää, niin... On se ainakin keventynyt tässä. Kyllä mulla... Ykkössuunnitelma on pyrkiä tänään pääseen takaisin autolle. Ei tarvi alkaa ruokaa säännöstelemään. Saisi tuon rinkan nyt selkään. Taistele mies. Taistele. Joo, jaasta on. Tätä vauhtia en kyllä pääse vielä tänään takaisin autolle. Voi olla, että pitää vielä yksi yö täällä erämaan puolella viettää. Ja pitää alkaa vähän katsoa meidän ruokavarastojen tilannetta. Se voi olla, että pitää alkaa keskittyä enemmän tuohon mustikan syöntiin. Ja alkaa nuo maassakin vielä olevat vähän vanhaksi rupsahtaneet sienet näyttää koko ajan entistä herkullisemmilta. Huomasin tuossa pienen suunnistuskämminkin, minkä olin tehnyt. Olin kävellyt 2 kilometriä länteen, kun sitä nyt mennä etelään. Näin niitä sakkokilometrejä tienata. Löysinkö viimein mönkiä uraa? Ai että. Tätä on odotettu ja etitty. Helpottaa vähän matkantekoa. Yes. Ei oo mikään hullun tiheä liikennöity väylä tämä, että en pidätä hengitystä, että täällä kokkaa ajasin vastaan. Mutta jos niin kävisi, niin voi olla, että nostaisin peukun pystyyn ja yrittäisin liftata. Mutta toivon mukaan tämän avulla vältän pahimmat suot ja pepeliköt. En kyllä kaipaa niitä tällä hetkellä ollenkaan. Saatan selvitä illaksi pois. Jos reissun viimeinen puraan. Mutta pitää vaan jatkaa. Voisiko tämä niinku esimerkiksi vaikka loppua kohta? No, enää ei olisi paljon jäljellä. Tuo selkäkin antautunut jo jonkun verran nyt iltaa kohden, että ei ole enää ihan niin hiasta ja tuskasta tää meno kuin aamulla. Mutta tullukaa vaeltaa, tää on kivaa. Minä tein sen.
Et se on siinä. Justiin kerkesi aurinko laskea, mutta pääsin perille. Ai että. Nyt voi heittää rinkan lopullisesti pois selästä. Se oli semmonen seikkailu. Vaikka nyt en ihan päässyt kiertämään niitä kaikkia huhuttuja taimenapajia, mitä oli tarkoitus. Täytyy sanoa, että ihan on nyt tyytyväinen, että on vaan tässä ja voin aloittaa kotimatkan. Kiitos. Oikeastaan näitä heiniä tästä, ettei näytä siltä, että minä olen käynyt viemässä kameran tuonne esuke. Vettääpä kyllä pään pois meikältä. Nyt on iso ahaaven. Irtosi. Irtosi. No oksa. Ei ollut hyvä. Ei ollut hyvä. Ei, miten minä tuon GoPron tuolta nostan nyt? Hehe. Näillä sauvoilla tietenkin.